Moi, mä oon Ilona. Ja mä oon Janina. Me ajateltiin tehdä toi smoothie-haaste. Ja me arvotaan täältä 10 raaka-ainetta. 9 siis. 19. Niitä loppui 20 siellä. Niin, mutta yhdelle. Niin, yhdelle. Mä aloitan nyt vaikka. Joo. Koiranraksu heti. Otetaan 3 turkin pippuria. Raaka kananmuna. Tää alkaa heti tämmöinen. Mä olin vielä, että mä näin silloinkin musta. Ei! Mä katsoin sitä ohjelmassa just silloin. Mä näin silloinkin sen pittiteksti ja mä ajattelin, että jes, se on musta kakajuttu, kun ei se sit ollutkaan. Hyi, Täällä on kuori. Tää on kuori. Otan taas. Maito. No niin, me äiti katsoo tuon videon ihan varmaan. Kuinka mä laitan? Täällä on kuori. Niin, kuinka mä... En mä tiedä. No, katsoks sä sieltä? Mikä? Maito. Ota. Tää alkaa hyvin. Ota nyt, kun mulla on kuori täältä. Ja me äiti katsoo. Niin, maito. 2 desiä. Se on siirappi, mutta se ei pysy sisäpohjalla kuitenkin. Esimerkiksi. Ketsuppi. Nyt toi liikunta koiranraksuta maidossa. Ja kato mun raaka kananmunan ketsuppi. No toi... Tällaiset riittää sun mielestä. Riittää. Ei lepä, isot patsusta. No nyt mä otan... Sipsit. No. Kaikki. Joo. Nyt tää maidossa ei ollut sipsit ja koiran keksit raksun. Jos ei mene tulee pöydään, niin uska sit ei vielä. Siitästä. Suoraan. Sit täällä. No. Mitä tuolla? Sinappi. Sä semmoset mitä sä oot ottanut? Ei. Joo, ei mä otan. Takomusta ja... Ei. Et ikinä mikä se on. Sinä. Tossa tilalla Sinappi. tykkää. Mun lemppari. Joo. Mä otan täältä. Mä en oikeesti laita tätä paljon. Hei, Elmeri. Musta kahvi. Mä käyn hakee sen tuolta. Oliko se niin puolet? Nyt mä laitan ihan tarpeeksi. Toi ei lillumato. Ja mä puhun tän yksinäni. Mä puhun seinille. Hei, mut tuo maitoa kans. Kahvi ja maitoa. Ja koiran raksu. Ja sipsei. Niin. Ui. Se on sun vuoro, koska mä otin jo kahvi. Mysli. Turkinpippuri. Otetaan vanilja siitä. Oho. 4 turkinpippuria. Ugh. Noin, sun vuoro. Hei, pois. Juissi. No, en mä tiedä, käykö se, sopiiko se nyt tohon ilmeisesti. Raaka kananmuna, ketsuppia, sinappia. Sokeri. Tai edes lennät täältä. Se oli 2 ruokalusikalla. Tai edes lennät. Oi. 1. Ota vaan. Ai joo. 2. Feta. Onneksi sä saat sen. Niinpä. Niin, eikö se ole 12? Joo. 3, 4, 6. Jauho. Mitäs tää on? Mä otan yhden lusikallisen lientä. 2. 2. Ota vaan.
vähän liikaa. Siirappi. Nauraksi Nauraksi mulle. Joo. Kato nyt. Tämä meni vähän liikaa. Kyllä mullakin meni vähän enemmän kuin dessi tohon. No. Niin. Jotenkin muotoinen toi siirappi tuolla. Okei, nyt se meni joku. Noin. Oota. Nyt se meni joku kiloa. Voita. Se voit ottaa. Raaka kananmuna tippuu mun jaloille. Takomauste. En mä ois halunnutkaan tehdä tätä. Aloitettiin, joten ei voi lopettaakaan enää. Annetaan nyt tuo käärässä. Näin me kuultais. Mustikkakeitto. En kyllä tiedä sopiiks tohon hirveästi. Hommisiksi mä teitaan takana. Leipä. Mustikkakeitto ei. Oi, meni vähän enemmän. Piti. Vai kuinka paljon sitä piti laittaa? Mustikkakeittoa piti laittaa... Puolesi oli. 3 ruokalisia. Ai jaa. Eli Mä en onks laita tää sit näitä puoliksi? Ei kun tää on mulle pelkästään. Koska... Tapasko? Joo. Sun pelkästään. Hyvä vai et sanoisit. Onko se 3? Haluatko sä nää kuoret? En halua. Otan tuolla pöydällä. Meni vähän enemmän. Okei, laittaa sen kyllä. Valitse sä jotain ihmeen. Et kuin minkä sä toisit. Joo. Eli sit kuppikoot. Niin, kuppikoko. Ja niin ollaan 85C. Ei. Ihana. Miksi se hyvä? Eli... Mä tunsin, kun mun kädestä oli kylmä. Katso kantaa. Keskikokoinen. Mut hyvä. Ei toi takomausta ja se. Nyt otetaan kulmaa. Eli mulla on mä sain tän keskikokoisen mukin. Tällaista. Joo, en halua haistaa. Luok. Sun täytyy nyt valita noista. Pieni. Mä otin sen isomman sen. Nyt mä vedetään. Mistä mä pienen. No jos on täällä. Mistä vähän on? Mutta on tosi vähän. Mut näyttää tosi hyvältä. Ne. Mä en halua juoda. Ne taat. Mä en ota enempää. No ei muuta tarvitsi kokonaan ottaa. No ei sitä tarviikaan. Hei muuten laita toi johonkin. Älä tuohon isoon kippaan. Ei! Mä annan sulle soimaan. Tää haisee. Mä putsaan sitä. Me vessassa. Juonella kävi pieni vahinko. Ai mulla. Tää haisee miltä. Haisee. Haiseehan. Se ihan pikkasen vaan. Eli tässä on minun. Siellä lilluu noita fetoja. Hei Ilona! Se toimii. Meidän vauva ei osaa laittaa. Okei. Ei se toimi. Meidän vauva ei osaa laittaa tätä En sai tehdä. tehosekosinta. Paremmin mä osaan kuin sinä. Ilmeri, näykö siellä? Siellä on Ilmeri. Sinne meni koirakeksi. Missä se...
Siinä kansi. Tässä. Mut saa sitä. Eikö toistepäin? Sä voisit toistepäin. Ei, mutta en mä halua koskea siihen. Miksi sä et? Mä pelkään, että sä tulet raoista. Ei tuu painot vaan sitä siitä päältä. Niin. Et ripuparit ne menee. Tämä näyttää ripuljilta. Hyvä kertoo julkisesti ne kaikki tärkeimmät asiat. Mä haluan tuon torkin pikkuinen koiranraksu kunnolta. Pidä pois sitä. Enää ei kuulu ääntä. Okei, no niin. Haista taas. Mä sitä irti. Sain mä sen irti. Hei! Soko namnaa. En mä halua kahdistaa. Kumpihan se paremmin? Mun varmaan. Se! Mitä kaikki Tää on siellä? se sipsi! Ja No niin, äkkiä. itse asiassa mä tiedän mikä toi toinen tossa on. Torkipipuri. Tapasko? Ei. Voi. Kumpi se voi? Mä. Oi. Näkyykö? Mä en uskalla kauheasti. Oikeesti toi haisee. Ei tän nyt Mä näy. menisin juoksen tosta. Mä oksen noista hajuista jo. Mun käsissä. Äkkiä nyt ennen kuin loppuu uudestaan. Tää on Tullaan. tosiaan kolmas yritys. kolmas kerta, kun me tehdään tätä videota. Molemmilla kerroilla loppus video kesken. Koska puhelin. Haistetaan. En. Mitä mulla on kananmunat olla? Äkkiä nyt ennen kuin loppuu kesken. Ei mä pysty. Tää on niinku tuo kananmuna. Mä en halua vaan haistetaan. Nyt. En mä uskallis maistaa. Hai vettä. Hai vettä. Ennen kuin saa... Mikä on maku? Mä hain itselleni. Niin sitä mä just tarkoitinkin, että et sä oikeesti oksennut. Mä sit juon sit sun videosta. Nyt se koskee. Tänne. Mä en oikeesti. Hyi. No niin, et oikeesti juo sitä enempää, sä oksennat seuraavaksi. Mä ajattelin, että sä otat sillistä. Eli Janina, Ilona. Ja vähän epäonnistunut mun Joo, mielestä. vähän. Kippis. Erittäin hyvää. Pap. Ei.